Rauli Taranko ta ta lukee Vaasan Jaakko Rauli Taranko Rauli Taranko Rauli Taranko Rauli Taranko lukee Vaasan Jaakko Taranko Rauli Taranko Rauli Taranko ta Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. lukee Vaasan Jaakko. Vaasan Jaakko. Paljon pukkikaan. Terveysiä Seinäjoelta, maailman kaupungista. Mä tulin justihin sieltä ja oon täs vääntänyt paitaani sykkyrähä ja levitellyt lavittan karmille kuivamahan eri hyvästä siellä pirettihin, avosylin otettiin vastahan, ja vietihin sellaista polkan jyskytestä, notta silmät solkerolla ja polvet notkuu. Jouruun sinne rautatieläisten talolle iltamihin, kuuntelin soittua ja laulua, erkuksen ratiota, Heikkilän kuplettia ja kattelan mulkoolin muita salis niin kuin muukin mua. Kovasti oli fiiniä kaikki tyyni, Flakuja seinillä ja kukkia pöyrillä. Mä sain istua kahden ihanan ruusun välis. Ja kun me itte on parahite kaktuksen näköinen kukka, niin siin olikin oikea taiteellinen kukkapuketti nähtävänä. Ja kyllä sen näki musta päällekin päin, jotta mulla oli voita kahden puolen leivällä. Kun arvoosa yleisö rupesi sitten tanssimahan, niin mä jenkkasin itteni vähän seinän vierehe, Jottei kovi pukittaasi, sillä mä olin kuullut, jotta seinäjojella mennähän polkkaa aivan hyppimällä, ja mulla on hellät varpahat. Meinasin siinä vai kattella muiren mukahan, kuinka maailmanlapset lystiksensä pomppiivat, niin eikös yksi hirtämätön asemamiesten esimies ja oikee puheenjohtaja asto koko yleisön etehen lavalle ja sanua paukahuta, jotta Täällä on nyt kuulkaa arvoosa yleisö. Itse se paksu Jaakko Vaasasta kattomas meidän Seinäjokisten eristys- ja valistuspyrinnöitä. Muistakaa vai Seinäjojen naiset hyppelyttää sitä nyt, notta tietääkin myllys ollehensa. Oikein mä säikährin, not olin lavittalle hajota. Meinasin tormata heti ovesta pihalle, mutten päässy kun ne tukkii oven reijän. Ei auttanut muu kuin istua siinä henkikurkus ja orottaa, kuinka tässä käyrähän. Koitin olla niin julman näköinen kuin suinkin ja kattella ristihinki, jotta ne pelkääs. Mutta eikös vai kapteenska Reinius tullutkin liitäen, ku prinsessa untuvainen, ja sanonut, jotta Vasso kuu vai passaako? Minä punastuun ja niijasin ja Muistin sitten sua, rampu, ja siunasin itsekseni luojan lykkyä, joka johdatti meidät aikanaansa tanssipalettimestari Jasinskyn taiteelliselle kurssille. Ilman sitä olisin mäny ollut tyhjä ja tyhmä säkki, joka olisi lysähtänyt läjähä ja pitänyt sanoa koko maailman eres, jotta en osaa. Mutta, oi rampu, mikä ällistyksen humaus, seinäjojen sosieteetis, mikä syksee, mikä ihastuksen hyrinä, kun tämä jasinskyn palettikoulun lupaava sarankilon pala, turpia ja tyrniä oppilas, lähti ylvääs, siros ja tosi sulavas poskrotin tyylikkähäs arvokkuures kuljet tohon kukkivaa daamiansa, joka hänkin oli hiukan liika lyhyt ja hiukan liika leviä, mutta kokonaisuus, sen täytyy sivullisenkin tunnustaa, oli ehjä ja vaikuttava. O rampu, mulla oli loistava menestys Seinäjojella. En kertaakaan primpahuttanut väärin, jotta olisi pitänyt ottaa uurestansa ja pyytää pelimannia odottamahan. Ja sitten se vasta alkoi, kun Seinäjojen sulottaret näkivät, mikä varvastaituri mä oikein oon. Mua hajettiin, saanu saanut henkiä vetää. Tuli suuria ja pieniä, pitkiä ja pätkiä, fröökynöötä ja frouvia, kaikki yhtä hehkuvia. Taisi niitä olla välistä molemmiski kainaloos. Ja minä, poika, hikosin ja tanssin, notta tukka silmillä ja sukat syltys. Minä ponnistelin urhiasti loppuhun asti, hikosin ja höyrysin kuin tavarajuna, notta pää aiva sekaasi ja paita märkänä. Puoli pökerryksis mua käsipuolesta talutettiin ja perästä lykättiin hotellin vintille nukkumahan. Näin vielä untaki, pyöriin ja potkia sätkyttelin aamuhun asti, notta soli aivan hirviää. Ja vielä pyhäpäivänkin vieraalin Seinäjojella, kun siellä niin hyvästä pirettihin. Kunnallistalon emäntäki haastoo ja vei omahan kamarihinsa lullulavittahan kiikuttelemahan. Ja kaffia tuotihin monenlaisen nisun kans. Kyllä mun kelpas, kun ne kaffilaflikakki pyytivät saaran nähdä edes oven raosta jaakkoja. Ja mä annoin niiren ilman erestä luurata, vaikka oikeestansa tässä pitäisi ruveta jo ja ottamahan maksua. Vai tämäkö seny on Jaakko, ihasteli kunnantaloon emäntä. No, mitäs tykkää tuffasta, kysyin mä yhtä kirkkahasti. Onhan tässä äijää vaikka kaksille kärryille. No on vaan. Pulska pätkä, pulskee kun luuliskaa ja silmäkki yhdellä puolella päätä, ihasteli emäntä. On se niin ihanaa, kun saa kerran kuulla totuurenkin itsestänsä, jotta pulska mies. Ihastuun mä ja painoon tarkasti mieleheni. Tämä toristus on mulle tärkeä sitä varten, jotta toimitukseen tuli kerran mua katsomahan jostakin ylistaron loukolta yksi ukko ja akka juurikoppinensa, ja antoivat sellaisen lausunnon, jotta se on mua jurnuttanut tähän asti. Tulivat aivan nenän eteheni, panivat kopan laattialle ja haikaasivat, jotta Vai tuollainen mieskö se Jaakko ny on? Tällainenhän mä oon, koitin sanoa. Kattelivat hyvän aikaa, päästä kantapäihin ja joka puolelta. Viime tuumas äijä, jotta. No, eppä sä oo paljon pukkikaa. Tämä oli Vaasan Jaakoon kirjasta Rakkauden faskistit vuodelta 1933. Lukijana Rauli Taaranko.